Siinä olisi eturunko. Vähän päämittoja hahmoteltu ja pikkusen täpättynyt. Tähän tulee vielä 220 palkki alle. Alle ja sitten toinen tämmönen laakeri. Tää tulee upotettuna yläpintasammaan, tässä on tuon kanssa. Kohtuu haastava on nää saahan linjattua. Se yritin vähän laserilla. Laserilla nyt linjata. Ja kun ei nää putkipalkit on ihan täysin kohti suoria, niin otat kulmamitalla vähän eri paikasta, niin tulee näihin hieman eri tuloksiin. Se on aika tarkkaan yritetty tuo. No, tuo palkki tuohon pöydälle tasata ja samoin tuo etupalkki, että ne olisi linjassa. Siitä lähdetty rakentamaan. No niin, nyt on rungot vähän hepattu keskinivelen kohdalta ja tuohon tein tommosen apurungon, mihin olisi tarkoitus nyt molemmat puolikkat laittaa ja vähän hakki tuota keskiniveltä ja linjalla vähän, että nämä nyt on niin kuin mitoissaan nämä molemmat rungot. No, vähän lyhkäiset tässä nämä sivuraavat, niin äkkiä tulee pientä heittoa tuossa, niin ajattelin, että laitan tuohon molemmat nyt tuohon jo mittaan sitten keskipisteet. Sinä sapi akselista keskipisteen, nivelen keskipisteen ja takarungon keskipiste, niin siitä se pitäisi alkaa linjautumaan.
Joo, eli unohtu tuolta. Ja se tuo runko on samassa linjassa tuolla. Tää vähän tallaa laittaa. Tuolla katso suunnitelmista ja laske paljon se nyt oli se tarkka erotus, mutta taitaa olla. Taitaa olla joku 3 senttiä ainakin. Tuossa on nyt 4 sentin palikat. Se on aika tarkkaan. Aika tarkkaan pitäisi olla linjassansa. Rungon me katon linjaa jo, niin nyt onko se mitenkään lähellä. Saattaa olla, että se on millin pari kova. Tällä puolella oikeastaan ei. Niin, siinä se on. Ensimmäistä kertaa osat vähän niinku yhdessä. Se ihan vielä linjassaan on, mutta voi olla tältä päivältä riittää. Kello alkaa olla 9:30. Siitä se vaan eteen. Joo, eli siinä on nyt taka-akselikin vaan tuohon nostettu, se ei ole vielä kiinni rungossa, mutta ihan vaan nostin nyt tähän tähän tää takapalkki. Tähän tulee vielä palkkiylitys. Noin tuolla itse asiassa maassa. Tuolla ja toinen palkki tähän. Mihin tuo laakerointi sitten
mutta nyt seuraavaksi halusin tuon keskinivelen. Keskinivelen saa kohalle ja hitsattu nuo, että se olisi niinku, se olisi sitten lukossa sen linja. Se on keskellä nyt vielä tommonen tällä hetkellä pitempi putki ihan siitä syystä, että saisi tuon ylä- ja alanivelen nyt mahdollisimman lähelle jo saman linjan niin kuin ihan ilman mitään ihme vippaskonstia. Ja sitten kun on nivelet hitsattu ja tehty, niin tuosta keskiputki sahattaen pois, niin mahtuu hydraulikkaletkutkin sitten. Hydraulikkaletkutkin tuosta välistä sitten toivottavasti kaikki. 60 tapilla tää takakeinu, en tiedä, josta mehtäkärin telistä tuo osa, ja keskitappi on sitten 50 millinen. Jes, siinä olisi koppi vaan nostettu päälle vähän malliksi. Pienoismalli, se suurin piirtein samalta näyttää. Aika raakilehän tää vielä on, mutta vähän eteenpäin. Vielä vähän tötterän näköinen, kun takana on pienemmät renkkat kuin eessä. Tässä tommoset isommat kaksi pyörää vielä hommata taakse.